Mä en kattonut, mä uskoin tässä puhetta vaan. Niitä ei niistä sanottu mitä, ne vaan annettiin ne numerot, kun tuli 2 koiraa. Mutta Mut siis nyt ne on ne numerot, siis periaatteessa merkkaa mitään, koska niillä on molemmilla on tuloksia. Mutta sitten kuitenkin noihin papereihin tulee nyt väärät merkit. 17. Toinen on 17 ja toinen 5. 17 on siis tämä kellervo. Se olisi se karatuinen. Se karatuinen Hilma pitäisi olla siis 17. On mennyt 5 nyt. Mikähän tulos se on? Kyllä se on sitten unohtaa aikaa. Sanoitko sä 99? 99 se äsken vastaan. Hilmalla varmaan. Tossa mä näin jo Hilman. Joo, Hilma tässä. Ja se Kellervo on varmaan se. 98 sitten tuli uusi. 92. Joo. 92. Niin. Sinne laittaa vaan. Niin, tää on nyt, siis tämä on väärin. Mitenpä mä nyt sanoisin? Tää numero 17 on ollut Kellervo eikä Hilma. Et josko toi numero pitäisi vaihtaa tuolta, lähtönumero. Tulos on niinku oikein. Koira on oikein, mutta lähtönumero on väärä. Omistajat on vielä oikein. Niin, mutta sehän on arvosteltu siis niin kuin väärinpäin. Niin on, että on niin. Siis tää on nyt tän Tibetin terrierin Niin, joo. numero. Ja tässä on se, niin se on sekarotus. Se ei nyt oikeesti maata kaada mihinkään suuntaan, kun ne on tuloksia. Jos ne ei olisi tuloksia, niin sitten voitaisiin tehdä. Ihmettelin vaan viitosen. Sä huomasit semmoisen, kun mä en edes kattonut. Mä vaan katsoin, että tää on Hilma ja tää on Kellervo ja kirjoitin ne tossa. Joo, kun ne vaan annettiin ne numerot sillä Joo. että sitten niitä katto lähtölistasta, Joo, että kumpi joo. on kumman. Näin. Kun ilmoittaa